Morjes, olisi taas Apassilan asiaa. Vuonna 2006 valmistui semmonen elokuva kuin Hard Corps. Mulla on semmonen 3 DVD-paketti, missä oli Hard Corps, Maximum Risk, Until Death. Kyseisen leppan ohjaa semmonen mies kuin Selton Letich. Kyllä, kyllä, sama mies on ohjannut Van Dammella muun muassa Kaksoisisko, The Order. Voi herra jumala, sillä on heillä on todella, todella monta yhteistä projektia. Joten ei puhuta Selton Letichistä sen kummemmin. Aletaan käymään juonen kimppuun. Wayne Barkley on entinen nyrkkeilyn raskaan sarjan maailmanmestari ja toimii nykyään menestyneenä bisnesmiehenä muun muassa kiinteistöalalla. No, hänellä on pientä piifiä, tai edes pientä piifiä, vaan todellista henkistä sodankäyntiä semmoisen herran räppärin kanssa kuin Terrell Singletary, joka on pääsemässä ulos linnasta. No, Waynella ja Terrellillä on semmoinen historia, että Wayne on hoitanut aikanaan Terrellin sinne linnaan vasikoimalla Terrellista. No, Terrellin sihteeri Tamara, hänen sisko, eli sitä esittää Vivica Fox, palkkaa sitten henkivartioita Wayne'in ympärillä. Ja yksi niistä henkivartioista on Van Dammen esittämä Philippe Savage. Hän on entinen Irakin sotilas, joka kärsii eräänlaisesta posttraumaattisesta stressistä. Tämä on enemmän semmoinen kuulielokuva, tiedätkö, että kun tämä Van Damme alkaa niihin hommiin, niin sitten alkaa semmoinen eräänlainen koulutusjakso ja aletaan näyttää kaikkea. Van Damme alkaa tekemään täysin noviiseista. Waynein kavereista alkaa tekemään ammattihenkivartijoita siinä. Niin se on aika iso osa tätä elokuvaa ja sitten samalla lailla iso osa on se, että kun se Wayne on vähän sellainen, että hän ei välitä henkivartijoita. Hän haluaa tehdä kaikki asiat omin päin. Hän ei osaa nähdä tilannetta sillä, että miten hengen vaarassa hän on tilanteissa. Niin näytetään vähän, miten Wayne kasvaa myöskin siinä. Sitten tämä Vivica Foxin esittämä Tamara ja Philippin välinen romanssi, se on vähän teennäinen. Se olisi voinut ihan hyvin loistaa poissaolollaan, ei olisi tarvinnut sitä tähän ollenkaan. Olen melkein sitä mieltä, että arvosana olisi noussut, jos se olisi jätetty kokonaan pois. Mun mielestä heillä ei kemia toiminut pätkääkään. Van Dammella oli aika hillitty osa. Se oli just sellainen, että hän puhui vähän, mutta asiaa, ja hän teki vähän, mutta sitten hän teki just sen verran, mitä tarvii. Ja sillä oli silleen tosi hillitty osa tosiaan, että Damme ei kauheasti tässä. Kyllähän tässä oli potkuja ja tällaisia näin, mutta ei tää nyt mikään potkuelokuva varsinaisesti ollut. Itse olen kiinnittänyt huomiota just tämän aikakauden ympärillä, niin Damme ei kauheasti potkinut ja lyönyt, vaan hommat siirtyi enemmän noihin aseisiin. Räppiraikaa. Siitä tulee vähän miinusta kanssa. Olisi sinne voinut vähän muutakin musiikkiakin laittaa. Toimintakohtaukset oli ihan hyviä. Oli muutama verikohtauskin. Oli rankkaa kielenkäyttöä YMS. Mutta ei siinä. Ei puhuta sen kummemmin leppasta mitään enää, vaan annetaan sitten arvosanat. Arvosanaa. Tähtiä tälle tulee sitten 3 kappaletta. Tää oli sitten kuitenkin, tiedätkö, vähän sellainen. Näitä on monta. Tän tyylisiä elokuvia on monia. Mutta tän nyt varmasti osaa sieltä kaivaa ihan vain sen takia, että Van Damme. Ainakin minä. Joten ei siinä mitään. Vuonna 2006 valmistui semmonen elokuva kuin Second in Command. Mulla on tässä tää Suomi DVD, jonka ohjasi semmonen mies kuin Simon Fellows. Hän on ohjannut muun muassa semmoisen leffan kuin 7 Seconds, jota tähditti semmoinen herra kuin Wesley Snipes. Van Damme näyttelee Sam
Kiinan nimistä hahmoa, joka on entinen Navy Seal, joka menee Moldovaan USA:n suurlähetystön hommiin turvallisuuspäälliköksi, koska Moldova on sisällissodan partaalla ja siellä kapinalliset meinaa ottaa vallan. Ja Sam Kiinan käy sitten pelastamassa Moldovan presidentin Amirevin ja tuo sen sinne suurlähetystöön turvaan siksi aikaa, kun kapinalliset sitten vähän rauhoittuisivat ja sotilat tulisivat takaisin kaupunkiin turvaamaan presidenttiä. No, nämä kapinalliset hän piirittää sitten tämän suurlähetystön ja yrittää päästä sinne sisälle tavoitteena, että saisi murhata tämän Amirevin, tai ne yrittää väittää, että saadaan oikeuden eteen, mutta eiköhän se ole ihan selvä, että se halutaan murhata se äijä. Ja Damme sitten joutuu laittamaan kaikkensa peliin, että ne tyypit eivät pääse sinne sisälle. Ja yömäs. Juonta sitä mun puolesta on ihan turha jatkaa. Käydään sitten itse elokuvan kimppuun. Tää oli paljon parempi, mitä mä odotin. Tää oli muuten itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä näin tän leffan. Mä muistin, että mä olisin tän nähnyt joskus, mutta ei, en ollut. Ja yllätys oli itse asiassa positiivinen. Oli vähän jopa silleen, että mitä helvettiä, miten tää on mulla mennyt ohi. Tässä leffassa ei oo kato yhtä ainuttakaan tylsää hetkeä, että alkaa siitä, kun Van Damme on menossa hakemaan tätä pressaa sieltä presidenttilinnasta pois, niin se leppa menee sitten sen jälkeen ihan täysin raiteella silleen, että toi on niinku käytännössä yhtä isoa toimintaa. Heti kun sinne suurlähetystöön päästään, niin nämä on heti seuraavalla minuutilla noi kapinalliset jo siellä ovella. Ja alkaa tekemään vaatimuksia ja yömäs. Sitten tähän on sekoitettu vähän romanssia. Van Dammel on suhde erään toimittajaan tässä ja tuosta tulee vähän semmoista sivujuonta sitten. Mutta elokuva oli muuten tosi sujuva, ei ollut mitään tylsiä hetkiä ja eipä siinä ollut silleen, taas kerran ei ole elokuvasta varsinaisesti mitään pahaa sanottavaa. Vähän liian halvan näköinen vaan ja budjetti on pieni. Kyseinen leffa on kuvattu puoliksi Romaniassa ja puoliksi Bulgariassa ja näissä halvoissa maissa. Siellä on halpaa tehdä leffaa, niin mitäs siinä. Toinen ongelma, mikä tässä leffassa on se, että pääpahis, mikä tässä on, niin hänessä ei ole niin kuin mitään. Hänessä ei ole karismaa, sanotaan näin. Van Damme tarvii aina karismaattisen pahiksen, tai ei aina, mutta valtaosa ajasta tarvii sellaisen. Ja tämä elokuva olisi tarvinnut semmoisen kunnon munapää pahiksen, joka olisi ollut kunnon semmoinen, joka olisi varastanut vähän jopa shown, mutta kun ei, niin ei. Tähtiä mä annan tälle 2,5 kappaletta. Ihan helpot oli taas sellaiset, että hyvin helposti sain sen 2,5 sille, mutta enpä anna enempää. Vuonna 2007 valmistui semmonen elokuva kuin Until Death. Mulla on tää, edelleen tää Suomi DVD tässä, missä on 3 Dammen leffaa, Hardcorpsi, Maximum Risk ja Until Death. Kyseisen leffan ohjasi semmonen mies kuin Simon Fellows. Sama mies hän ohjasi aikaisemmin semmoisen elokuvan kuin Second in Command, joka oli ihan onnistunut teos. Käydä sitten elokuvan juonen kimppuun. Van Damme esittää sellaista Anthony Stone-nimistä tyyppiä, jolla ei mene ihan hirveän hyvin. Hän on todella pahasti päihteisiin riippuvainen. Hän ryyppää ja vetää polleen. Ihan kunnolla. Hän on ihan kunnolla pollekoukussa tässä. Hänellä menee vaimon kanssa niin päin vittuun kuin vaan voi olla.
vaimo on raskaana, mutta toiselle miehelle. Ja Vandamme vaipuu entistä syvemmin näihin omiin demoneittensä kanssa tonne saatanan kaapin perälle. Hän ei todellakaan voi hyvin ja hän on ihan siinä murtumispisteessä, että kohta varmaan vedetään överit. No, Van Dammella on semmoinen duuni koko ajan päällä. Hän yrittää saada Gabriel Gallagher-nimistä tyyppiä kiinni. Ei kun Callahan-nimistä tyyppiä kiinni, joka on entinen kyttäjä Van Dammen pari. Hän on vaihtanut puolia. Hänestä on tullut todella merkittävä huumekauppias New Orleansissa. Niin joo, tää elokuva on sitten kuvattu New Orleansissa ja sijoittuu sinne. Erään ratsian, kun Van Damme on lähdössä hommiin, hän ei kauheasti muuten sitten muiden kyttien apua tarvitse, että hän ryntää yleensä itse aseitten kanssa itse sinne sisällä välittämättä, kuinka monta pahista siellä on yömäs. No, yhän tämmöisen tilanteen aikana niin käy niin, että Van Damme ottaa osumaan ja joutuu koomaan. Muutaman kuukauden koomassa oltua hän herää sieltä sitten ja vähän muuttuneena miehenä, sanotaanko näin. Ja alkaa tulemaan erilaista muutosta. Ja mä en enää viitti tätä jatkaa, muuta mä kerron teille koko elokuvan. Halleluja, jumalauta, perkeleen helvetti, ihan oikeesti, Van Damme on todella uskottava näyttelijä. Mä olin ihan hämilläni, monttu auki. Miten vittu se näyttelee niin kuin näin hyvin? Ja mä en yhtään ihmettele, kun tän aikoihin mä kuulin, kun tää leffa aikanaan tuli, joku mulle silleen sivukorvalla tai sivulausessa mainitti, että hei, kannattaa tää leffa katsoa, tää meinaan on Damme on todella hyvä tässä, että tulee yllätyksenä, miten hienosti hän näyttelee tässä. Ja niinhän se näytteleekin. Se on tosi, tosi loistava. Siis vittu sen ryytynempää kyttää mä en ole hetken nähnyt niin kuin missään. Damme on oikeasti niin vittumainen äijä, tässä ei kiinnosta vittuakaan muiden mielipiteet. Se näyttää niin vitun paskaselta narkilta kuin vaan voi olla. Se käy huorissa tässä, se ryyppää ihan vitusti. Se vetää polleen niinku, kun kerkee, sillä on polle välineekin työpaikalla. Damme oli loistava. Mitäs muita hahmoja? Nyt tulee sit miinusta. Pääpahikseksi tuli semmonen, eli tän Callahanin rooliin tuli semmonen mies kuin Steven Rea, joka näyttelee muun muassa Crying Gameissa, niin hän ei sopinut tähän rooliin pätkääkään. Se, että sä oot semmonen hardcore poliisi, huumekauppias, niin, ja semmoisella pehmosella luonteella, niin ei tuu mun mielikuviin millään tavalla. Siitä tulee vähän miinusta. Sitten väkivaltaa. Täällä on semmoista meinaan ja todella semmoista, niin kuin monta what the fuck hetkeäkin tulee. Muun muassa semmoista 15-vuotiaalta nulikkaa ammutaan ihan kylmästi naamaan. Että niin kuin, ei minkäännäköistä omatuntoa, kun on ammuttu naamaan. Ihan käsittämätöntä. Ja mä olin silleen, että no voihan vittu. Että tähän oli elokuva, joka nyt jäi mun mieleen todella paljon. Kuvaukset, nämä oli hienosti kuvattu, tässä oli paljon kameraajoja ja tämmöistä näin. Van Damme, kuten mä sanoin, aivan vitun loistava. Tässä ei sitten muuten potkita eikä lyödä paskaakaan, ei oikeastaan yhtään. Tässä näyttelee ammunnat pääosaa ja ne on todella verisiä. Tässä on hienoja ammuskelukohtauksia, tää on hienosti kuvattu. Tän leffan ainoa miinus on pääpahis. Ja se on sen verran iso miinus kuitenkin, että siitä lähtee aika isokin siimu arvosanaa pois. Joten tähtiä tälle elokuvalle tulee tasan 4 kappaletta. Jos te olisitte saanut tähän leffaan vitusti paremman, kovemman, karismaattisemman pääpahiksen, mä olisin jopa harkinnut 5 tähteä. Sen verran loistava elokuva on meinaan kyseessä. Joten mä suosittelen tätä ihan niin kuin jokaiselle
jotka vähänkin pitää tästä genrestä, että elämä potkii päähän genre. Että, siis tässä leffassa ei oikeasti kellään mene silleen niin kuin oikeasti hyvin. Kaikilla menee vähän enemmän tai vähemmän päin vittua. Joten suosittelen niille. 4 tähteä tälle sitten. Vuonna 2008 valmistui semmoinen elokuva kuin JCVD, eli Jean-Claude Van Damme. Kyllä, kyllä. Kyseisen leffan ohjasi semmoinen mies kuin Mabrouk El-Mehri, joka on ohjannut semmoisen elokuvan kuin Cold Light of Day, jota tähditti muistakseni semmoiset miehet kuin Bruce Willis ja Henry Cavill. Ei mitään, mehän käydään juonen kimppuun. Van Dammella ei mene kovin hyvin tässä elokuvassa. Se vaimo jättänyt. Se on hävinnyt huoltajuuskiistan ja sitten rahat on loppu, kun kaikki roolit vie herran nimeltä Steven Seagal hänen nenän edestä. Hän päättää vähän niin kuin kaiken ton paskan keskellä niin kuin palata takaisin Belgiaan vanhempiensa luo, saada asiat kuntoon, nollata niin sanotusti ja alkaa rakentaa uransa uudestaan. No, matkalla vanhempien luo, niin hänen rahat on ihan finaalissa. Ja hän yrittää postipankin kautta käydä neuvottelemassa, että hän saisi sieltä rahaa. No kun hän menee sinne, niin siellä hän onkin pankkiryöstö meneillään ja hänet otetaan vähän niin kuin vangiksi. Ja hänen kautta noi ryöstäjät sitten, he pistävät Van Dammen puhumaan puhelimeen poliisien kanssa, koska he luulee, että he sillä saa vaatimuksensa helpommin läpi. No poliisit hän sitten luulee, että Van Damme on kyseisen postin ryöstänyt, koska uutisissa hän on puhuttu, että miehellä ei mene kovin hyvin. Tämä on varmasti se elokuva, mikä herättää eniten ristiriitoja Van Dammessa. Tämä elokuva on myöskin sellainen elokuva, että viimeistään tässä vaiheessa Van Damme teki selväksi, että hän osaa ihan aidosti ja ihan aidosti oikeasti todella hyvin näytellä. Van Damme on tämän elokuvan tähti. Ihan ylivoimassa tässä ei ole mitään muuta. Tämä Van Damme, sillä on niin vitun jäätävän kova suoritus tässä. Ei äkkisilteen tuu mieleen. Mä nauroin aikanaan, kun tää leffa tuli, että niinku, mä en ollut nähnyt tätä. Ja ihan oikeesti, semmoset niinku vakavasti otettavat kriitikot olivat sitä mieltä, että tämä Jean-Claude Van Damme ansaitsisi ihan aidosti Oscar-ehdokkuuden tästä elokuvasta. Ja kun mä käyn silloin näin, niin mä oon ihan täysin samaa mieltä. Täysin samaa mieltä. Todella upea roolisuoritus. Näyttelee, ollaan pohjalla. Ja kyllä siinä Dammessa on sellainen näin, että tässä se ei ollut, että hän ei välittänyt enää mistään mitään, vaan kyllä hän, niin kuin, hän oli aidosti paskat housussa siinä panttivankitilanteessa ja ei hän ollut mikään sankari siellä. Hän otti osumaa ja siinä meni varmaan 20 minuuttia, että se selvisi siitä osumasta. Tämä oli kaikille vielä tosi realistinen. Yksi niistä ryöstäjistä oli oikeasti vitun kuumottava äijä. Mulle tuli vähän jopa silleen, että okei, tämä on toimintakomedia tai draamakomedia mun mielestä enemmän. Ei tämä toiminta missään nimessä ole. Siinä oli se toinen, yksi niistä ryöstäjistä oli vittu, se oli kuumottava. Se polkkatukkainen jätkä. Se oli kuumottava. Siinä, aina kun se tuli siihen kuviin, mä olin ihan varma, että jossain kohtaa se sekoo ja pistää jonkun kylmäksi. Mitäs muuta tässä on? Sitten tässä on näitä tätä kuvaukset on ihan helvetin hieno. Tässä on saatanasti kameraajoja. Sanotaan, mainittakoon vaikka semmoinen kohtaus, kun siinä heti alussa Van Damme tekee toimintaelokuvaa, niin se on näyttää siltä, että se on yhdellä otolla tehty. Siinä se pistää jengiä turpaan, räjottelee paikkoja yömäs. Ja se näyttää siltä, että se on yhdellä otolla tehty, se on tosi hienosti kuvattu.
Sitten tässä on myöskin tarina kerronnallisesti vähän semmoinen hassu, että tämä lähtee silleen niin kuin liikkeellä, että ollaan siellä belgialaisessa pikkukaupungissa, ollaan jossain videovuokraamossa ja tällaista näitä. Hei, tuollahan on Van Damme. Ja sitten mennään sen porukan mukana, kun mennään Van Dammeen pyytään ottaa valokuva, yhteinen valokuva jo yömässä. Ja seuraava kohtaus onkin jo silleen, että ollaan Van Dammen perseessäkin ja tämä sama kohtaus samalla lailla Van Dammen silmistä. Näitä kohtauksia oli paljon. Tykkäsin, mä todella rakastan tuollaisia kohtauksia, joten tää on todella upea elokuva. Mä tiedän ihmisiä, jotka ovat sitä mieltä, että tää on yliarvostettu. Ja heidän mielestä tämä ei ole millään tavalla hyvä, koska tämä ei ole kuulemma Damme-elokuva. Että Damme-elokuva on sitten sitä päätöntä toimintaa. Mä alan olemaan eri mieltä. Mä alan ottaa Dammeen noissa päättömissä toiminta-elokuvissakin paljon vakavammin, kun mä vähän seuraan sitä tarkemmin. Mun mielestä Damme on loistava näyttelijä, hän on aliarvostettu ollut. Mutta tämä elokuva on aivan varmasti pistänyt nämä pahimmatkin kriitikot siihen tilaan, että hei vittu, kyllähän toi mies osaa näytellä. Elokuvasta sitten voidaan olla ihan eri mieltä, mutta siitä me ei kukaan olla eri mieltä, eikö Van Damme ole tässä elokuvassa loistava. Minä olen sitä mieltä, että kyseinen elokuva on myöskin loistava, joten mä en viittisi tästä sen kummemmin enää puhua. Mä suosittelen tätä ihan kaikille, ihan mielettömän upea elokuva. Mä annan tälle 4,5 tähteä. Kyllä, 4,5 tähteä. Mä tiedän, Ville, sinä pistät siellä hanttiin, sä et pitänyt meidän tästä leffasta. Mutta mä rakastin tätä elokuvaa, harkitsin jossain kohtaa jopa 5, mutta ei tää kyllä ole millään muotoa yhtä hyvä kuin Kickboxer tai Hard Target. 4,5 tähteä saa riittää. Todella upea elokuva. Jos saatte käsiin, mulla on tää Suomi Blu-ray tässä. Näitä meinaan saa todella halvalla tyyliin jokaiselta kirpparilta, kun vaan kävelet ja kattelet ympäri. Tää on niin yleinen elokuva. Ottakaa haltuun. Varmasti pidätte. Mutta ei siinä mitään. 4,5 tähteä saa riittää. Joten sinä menet Facebookiin, tilaa Facebookista. Ei kun sinä menet Facebookiin, käy peukuttamassa Facebookia, siellä on alaosio nimeltään Videosäkki, liity siihen. Sieltä löytyy Videospacein kaikki materiaalia. Ja totta kai YouTubessa liity tilaa Videospace-kanava. Kiitos teille, me nähdään hyvin pian.